Oikean käden polun jumalat ovat kärhämöineet keskenään niin kauan kuin maa on ollut olemassa. Jokainen näistä jumalolennoista ja heidän papeistaan ja palvelijoistaan on yrittänyt löytää viisauden omista valheistaan. Mutta uskon jääkausi voi kestää vain rajallisen ajan tässä ihmisselon suuressa kuviossa. Saastuneen viisauden jumalilla on ollut sankartarunsa. Heidän 1000-vuotisesta valtakunnastaan on tullut todellisuutta. Jokainen on omalla jumalallisella polullaan kohti paratiisia syyttänyt toisia harhaoppisuudesta ja hengellisestä moukkamaisuudesta. Niibelungin sormus kantaa ikuista kirousta, mutta vain, koska sitä etsivät, käyttävät ajattelussaan käsitteitä hyvä ja paha. Itse he ovat aina ja alati hyviä. Voidakseen elää menneisyyden jumalat ovat muuttuneet omiksi demoneikseen. Voimattomina heidän palvelijansa pelaavat paholaisen peliä täyttääkseen tabernaakkelinsa ja maksaakseen temppeleidensä kiinnitykset. Voi, liian kauan ovat he tutkiskelleet vanhurskautta, ja surkeita ja epäpäteviä paholaisia he ovat. Siispä he liittävät kätensä yhteen veljellisessä ykseydessä ja epätoivonsa vallassa menevät valhallaan viimeistä suurta ekumeenista neuvottelua varten. Lähenee pimeydessä jumalten hämärä. Yön korpit ovat lähteneet esiin kutsumaan Lokin, joka on sytyttänyt Valhallan liekkeihin Infernon polttavalla kolmikärjellä. Hämärä on ohi. Uusi hohde on syntynyt työstä, ja Lucifer nousee taas kerran julistamaan. Tämä on saatanan aika. Saatana hallitsee maata. Epärehelliset jumalat ovat kuolleet. Tämä on makian ja tahrintumattoman viisauden aamunkoitto. Liha voittaa, ja suuri kirkko pitää rakennettaman, sen nimeen pyhitetty. Enhän ei ihmisen pelastus riipu itsen kieltämisestä. Ja tullaan tietämään, että lihan ja elävien maailman on parasta valmistautumista mihin tahansa ja kaikkiin ikuisiin iloihin. Vesi satanas. Ave satanas. Olet tervehditty. Saatte.